Mikä on tärkein asia, jonka toivoisit kaikkien suomalaisten oppivan koronakriisistä? Mä luulen, että semmoinen kuitenkin niin kuin yhteen hiileen puhaltamisen halu ja niin kuin mahdollisuus tämän kriisin aikana on tullut aika selväksi, jossa suomalaiset siis oikeasti on näin toiminut. Et en tiedä, onko se oppimista, vaan tavallaan vaan kiitosta siitä, että näin on toimittu. Minkälaiset eväät Helsingin yliopistossa opiskelu on antanut myöhemmälle urallesi? No varsin hyvät, sanoisin näin. Se myös opitti sen, että niin kuin tavallaan yhteen asiaan ei kannata ehkä ainoastaan keskittyä. Et mulle yksi opiskelukumppani, vähän vanhempi, sanoi, että lue paljon niin mahdollisimman monia aineita kuin voit, niin sitten on niin kuin paremmat mahdollisuudet. Ja tämä on yrittänyt omassa työssä niin kuin jatkaa tällaista ikuista oppimista. Sellaisella pärjää aika hyvin. Ja oikeastaan tieteilijän niin kuin koulutushan antaa tällaisen erinomaiset mahdollisuudet. Minkä neuvon antaisit tämän päivän opiskelijoille? No älkää vaipuko epätoivoon siitä, että ollaan vaan etänä. Kyllä tämä ohi menee ja kohta ollaan taas yhdessä. Miksi alumnitoiminta on merkityksellistä? Eli miksi kannattaa liittyä alumniyhdistykseen? No alumnien kautta pääsee tapaamaan niitä vanhoja opiskelijakavereita ja vähän uusiakin. Että kyllä suosittelen vahvasti kaikille. Kiitos.